daamia, oivi kyytiin 10 daamia. Tankki täyteen rommia, lavan täydeltä kauniita naisia. Tytöt ottaa kun mä ohjaan, mun rekkaa. Lähes seuraa letkaa, kohti rantaa hui. Mitä bakkanaali, ketä täydä ihmisiä hui. Mitä karnevaali, nyt saa juhli. Ollut tänään ja huomenna jämsä, me ei levätä 2 päivään. Vielä jaksaa vääntää. Sä nousit rekkaan, mä pistin laidat kiinni. Sit me mentiin keskustaan ja siellä reivattiin. Kyllä me reivattiin. Sä nousit rekkaan, mä pistin laidat kiinni. Sit me mentiin keskustaan ja siellä reivattiin. Kyllä me reivattiin. Mä painan torveen, mopoauto tulee kylkeen. Kilamutkassa päälle kaitee, turha munkaan kisaa lähtee. Otin auton töistä lainaa, lähin tekee muuttokuormaa. Ei pienet naarmut haittaa, ei kukaan huomaa nyt. Paina täällä pohjaa nyt, pistä musat soimaan nyt. Nosta kädet ilmaan nyt. Tuo ylös hyttiin nyt, mä ajan kurviin nyt. Annan kovaa kyytiin nyt. Sä nousit rekkaan, mä pistin laidat kiinni. Sit me mentiin keskustaan ja siellä reivattiin. Kyllä me reivattiin. Sä nousit rekkaan, mä pistin laidat kiinni. Sit me mentiin keskustaan ja siellä reivattiin. Kyllä me reivattiin. Se on Lestin rekee, veissurekka. Petri retee, reissupekka. Hyppää kyytiin vaikka ilmasta, mut tää ei oo ilmasta. Kyllä me sopimus saadaan, persettä pensaa, vähän rahaa. Ja mieli avaraa, on sulla kontissa tavaraa. Nyt, etuvalot pystyy nyt, saanko sua tööttää nyt? Kulutetaan kuumeja nyt. Aletaan likka reivaa, mun vaihdekeppi saa veivaa. Laidakki, veltiki, tallo resti, Petri I. Sä nousit rekkaan, mä pistin laidat kiinni. Sit me mentiin keskustaan ja siellä reivattiin. Kyllä me reivattiin. Sä nousit rekkaan, mä pistin laidat kiinni. Sit me mentiin keskustaan ja siellä reivattiin. Kyllä me reivattiin. Ciao Silvia, Ciao. come va sto boschetto? Mi sembra buono. Davvero? Sì. Andiamo, mi fai vedere sotto cosa si vede. Oh, uccelli! Mi sembra che ci siano dei porcini. Aspetta che vediamo un po'. Quello lì hai già visto. Poi ce n'è anche questo. E di là, scusa? C'è anche questo. Ho capito. Poi se giri lì, Sì. ce ne sono 2 qua così. Aspetta che vediamo se si vedono. Sì. Vedi? Questo e anche questo. Sì. Belli, no? Sì, direi che questo boschetto promette molto bene. Bene. Quindi possiamo proseguire. Proseguiamo con la raccolta. Ci qui di nuovo in Finlandia. Signora, ci spieghi un po' cosa c'è in questo boschetto, per favore? Ma mi sembra di aver visto qualche porcino. Ma dove, scusi? Qui per terra, proprio Ops. guardare Sì, guarda. camera. Oh. Mi sembra di vederne qualcuno Ma qui. penso anch'io che ci sia qualche porcino. Sì, poi si allarga un po' la visuale, ce ne sono qui qua, anche sotto lì addirittura. Ah, sì, guarda che belli. Ma sono tutti porcini? Ancora di sì. Ecco. Mi raccomando, faccia attenzione a non calpestarli. No, li filmiamo un pochettino. Anche uno sotto lì. Furbastro. Che bellini. Sì. Nyt laittakaa stereot kovemmalle, kun te tiedätte mitä täältä tulee. Taivas varjele, mikä sieltä tulee! Mamma Triva, asfalttisoturi, ne ottaa paidat kiinni, tuu mun kanssa ruudoon. Ei anna taukoa, ne koirat kauhoo, nyt poika sanoo, mun kanssa tuu jo. Mamma Triva, asfalttisoturi, ne ottaa paidat kiinni, tuu mun kanssa
Pitää linnoitusta vahvistaa, kun naiset on jäädessä. Onko ketä pystyis koiraa ja ruudampi suojella? Ne haluu meidät elävänä tai kuolleena. Mama Piina, meidän kimpus johdaa. Ne kaikki hoilaa, on mun kanssa ruudo. Ne koiraa vaivaa, yritän tietää raivaa. Ne vaatii bailaa, mun kanssa Tuujo. Etunimi ja Svatti, sukunimi on Tuuri. Rätti Suomen mestari, in the place to be. Etunimi Kari, sukunimi Koira. Kaikki mukana hoila. Oi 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 oi, oi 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 oi. Yötä ja päivä naiset ovella jyskyttää. Oi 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 oi, oi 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 oi. Mun monelle jotka pitää linnoitus pystyssä. Oi oi oi, mamma Riva, asfalttisoturi. Ne ottaa paidatkin, tuu mun kanssa ruudoon. Ei anna taukoa, ne koira kahoo. Nyt poika sanoo, mun kanssa Tuujo. Mamma Riva, asfalttisoturi. Ne ottaa paidatkin, tuu mun kanssa ruudoon. Ei anna taukoa, ne koira kahoo. Nyt poika sanoo, mun kanssa Tuujo. Etunimi ja Svatti, sukunimi on Tuuri. Rätti Suomen mestari, in the place to be. Etunimi Kari, sukunimi Koira. Kaikki mukana hoila. Oi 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 oi, oi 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 oi. Yötä ja päivä naiset ovella jyskyttää. Oi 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 oi, oi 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 oi. Mun monelle jotka pitää linnoitus pystyssä.